Terve, mun nimi on Touko ja mä oon maantiepyörämatkaa Poriin. Pysähdyin tässä Keuruun ykkösapteekissa. Mun vieressäni on apteekkari Minna Nykänen. Hei, kiitos Minna, että me saatiin tuohon piipahtaa tähän näin ja mä tulin kysymään, mikä tää Keurua puhututtaa ja mitä ihmiset on nyt tullut kysymään viime aikoina erityisen paljon apteekista neuvoa ja apuja ja ohjausta. No niin, hei vaan. Meillä puhututtaa oikeastaan se, että meillä on tällä hetkellä aika vahva lääkäri- ja hoitajapula täällä Keurulla. Ja se heijastuu kyllä tänne apteekinkin ihan selvästi. Että ja tilanne on oikeastaan alkanut jo tuolla keväällä ja entistä niin kuin heikentynyt tässä nyt kevään myötä enemmän. Ja tämä näkyykin täällä apteekissa sitten, että tullaan meiltä kyselemään apuja ja neuvoja täältä meidän. Ja yritetään sitten neuvoa mahdollisuuksien mukaan ja ohjaillaan näiden käypähoitosuositusten mukaisesti sitten asiakkaita. Ja sitten kun ei enää itsehoitopuolelta enää apuja löydy, niin sitten neuvotaan tuonne terveydenhuollon puolelle ottamaan taas yhteyttä. Näillä mennään. Mutta kiitoksia siis tosi paljon koko henkilökunnalle ja sinulle, että teette tilanteessa, jossa on samaan aikaan pandemian jälkeinen hoivavelka ja sitten ennen kaikkea pienemmiä paikkoja ja lääkäri- ja hoitajapula, niin teidän työ kannattelee koko yhteisöä. Kiitoksia tosi paljon ja mä jatkan matkaa Poriin. Keskiviikkona siellä puhutaan lääkkeistä. Maikkarin lava, tasan kello 12. Nähdään siellä. Moi! No niin, hei!